Jaha, vähän tuossa lumi ja sitä kolahti poikki. Soppi lissi. Sehän tota... Lupas siinä viikonlopulle ihan kunnolla sitä, parikymmentä senttiä. Laitetaan olemaan niin tuossa. Eikä mersukia majesteettisesti siinä omassa kolokarassa. Niin soppii nyt tuonne, niin näpäkästi. Joo. Oh. Mukava keli tuosta, tosi pikkunen pakkanen. Ja. Ei tuule, pikkusen. Mukava ilja. Joo. Mäpä siinä ootellaan. Huomenna kun se alkaa ja koko pyhän sattaa. Lunta ihan voimakkaasti. Ei näy tuossa kuvassa. Tää vähän tuonne kaupungin valot ne täyttää tuota horisontissa aina loistaa. Pikkusen jo sattuu. Joo, eipä siinä. Hyvää perjantai-iltaa kaikille. Joo, ei siinä. Palaatta ja jatketaan.